Tässä jaksossa esittelemme Tatun legendaarisen Monster Cadetin, käymme sillä Classic Motor Showssa, sulitamme vähän rengasta, eikä liekkeiltäkään voida välttyä. Cruising Nightin kanssa yhteistyössä toimii Autoväristore, jonka verkkokaupasta löydät maalit ja tarvikkeet kaikkiin projekteihisi. Käy katsomassa valikoima osoitteesta automaalikauppa.fi. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Käydään tekemään tuonne Tatun pajalle pieni yllätysvisiitti. Katsotaan mitä se on saanut aikaan. Siinä on joku kuplaromu. 38 Sevi. Varikkomopo kyydissä. Meikän silmäterä eli junttikuutio. Yhtä kauniina kuin aina. Lisää kuplaraatoja. Duetti. Eiku mikä toi on? Duettis taitaa olla. Platseri. Jaha, täällä on Monster Cadetti. Työn ääniä kuuluu ainakin jostain. Päivää, missä sä olet? No täällä kuule löydän auton alla. Okei, mitä sä teet siellä? Tää on tämmöstä keväthuoltoa. Öljyt ja tulpat ja sellaista. Ollaanko me menossa johonkin? Voitais me olla. Jotain hyviä ideoita. No niin, tuo Classic Motor Show olisi tosi ihan kohta. Niin jos menis sinne. Kuulostaa hyvältä, mä veikkaan, että se messuyleisö arvostaa tätä autoa yli kaiken. Tatu pääseekin nyt kameran tuolle väärälle puolelle tai oikealle puolelle, kummin päin haluaa miettiä. Niin. Mutta kerrohan nyt alkuun, että mikä auto tää on? No tämähän on tämmönen B-kadetti 71. Aivan normaali B-kadetti. 1,1 litrainen alualkainen. Nyt on vähän enemmän litrainen. Mä muistan, että sä oot tehnyt tän joskus niinku varhaiskivikaudella. Suurin piirtein. Se oli silloin 2006 taisi valmistua. Kaverin kanssa rakennettiin tää se ensimmäinen versio. Terveisiä vaan Paulille. Ja sen jälkeen siinä on useampi eri versio tullut kyllä sitten matkalla. Joo. Mä muistan ensimmäisen kerran nähneeni tän silloin jossain Hennala Cruisingeissa. No joo, se tavallaan tehtiin vähän niin kuin sinne, että tehdään sitten vähän erikoisempi systeemi. Katsotaan mitä porukka sanoo. Kyllä. No, mikäs moottori toi nyt sitten on? No tää on ihan pikkulohkosevy 350, mikä on porattu ylikokoon. Ja niin sanotut mikkikannet, mitä on vähän portattu. Ja Victor Junior riimusarja. Joo. Ja sit sulla on siellä ilokaasuakin. Joo, 150 hepan shotti on ilokaasu. Et ei se mikään niinku ihmeellinen toi perusmoottori oo. Et sehän oli mulla Caminossa silloin. Ootas nyt. 2019 lähti Caminon keulat pois ja sit se tuli tähän. Et se ensimmäinen moottori oli kans 350, mutta se oli niinku ihan lähes vakio. Niin joo, kun tää on tää toinen evoluutio tavallaan. Joo. Kyllä. Se on hankalat nämä tulpat, kun tuli tehtyä tällaiset pakosarjat, niin ei meinaa millään avaimella päästä tonne. Täällä on just oikeanlainen lenkkiavain, että se käy sinne. Joo, tossa ei ton tulipellin ja tulppien väliin jää ihan hirveästi tilaa. Joo, ei kun tää on niinku vielä ihan oppelia tää niinku niin, sisälokasuojat on, mutta että tulipeltiähän on siirretty. Käytännössä on poistettu melkein kokonaan ja samaten lattiat. Ja tehty uusi. Sitten lämpärin kotelohan normaali kadetissa tulee niinku tähän. Et sinne aika paljon tilaa joutunut tekemään lisää. Joo. Mutta tosiaan sanoit, että tuo moottori ei mitenkään erikoinen on, mutta tämähän kaikki perustuu siihen, että tämähän on tosi pieni auto. Joo, ei se
En ole koskaan punninnut tätä, pitäisi joskus ihan mielenkiintoista punnita. Paljon tehdas asussa painaa A-kadetti, ei kun mikä B-kadetti? B-kadetti painaa pikkulohkolla, tai siis pikkulohkolla eli 1.1, niin 760 kiloa. Niin, ja jos mietitään, että toi 350 painaa joku, mitä 300 kiloa. Ei se taida ihan niin paljon painaa. Että jäädään 250 kiloa ja sitten vaihelaatikko tietysti. Ja niin, että kyllä todennäköisesti jäädään alle 1000 kiloa. Se on varmaan sen 1000 kilon, sitten siellä on kuitenkin toi häkki ja noin, niin se tekee siihen painoa. Sä oot käynyt tätä sen jälkeen, valmistumisen jälkeen ainakin useamman kerran kokeilemassa Varttimailla, Vesivehmaalla ja Malmilla. Ja... Hyvinkäällä mä Hyvinkäällä. En ole itse asiassa muualla käynyt kuin Hyvinkäällä ajamassa. Varttimaali-ajathan on itse asiassa kirjattu sinne keskikonsoliin, ne näkyy sieltä. Mäpäs käyn vilkaiseen. Tämä on tämmönen POV-elämysmatka. Joo. Tää on kyllä nyt tosi hankala tehdä. Tulppa. Kojanlautakin on vaihtunut alumiiniseen. Joo, siitä on käytännössä kuorittu vaan kaikki pehmeä mitä on pois ja sitten vetty alumiiniin. No niin, siinä on ne Varttimaili-ajat, eli 2019 ensimmäinen aika 12.7. Joo, sen niin kuin viimeinen aika on sitten tällä uudella moottorilla ja 2012 niin oli sama 150 hepa ilokaasushotti, mutta sitten tuo moottori toi niin kuin ton verran lisää vauhtia siihen. Että kyllä siinä vielä vähän parantamisen varaa olisi ollut, että bensapumppu ei oikein riittänyt. Rupesi kaasarista loppuu bensa, ei pystynyt vetämään ihan loppuun asti sit vetoa. Nostin noin bensan pinnat niin ylös kuin vaan kehtas ja sitten pystyi vetämään niin kuin lähelle loppuun, niin tuli toi 10.9. Joo, eli matala 10 olisi varmaan ollut ihan... No ei kai sentään, mutta joku 10.7 tämä nyt ehkä voisi tällä moottorilla. Okei. Ja toi 2019 on viimeisin aika. Joo, sen jälkeen en ole käynyt ajamassa. Mites tuota rengasta? Mä katselin, että tuossa vieressä on noin H-sieri. Joo. Siellä on mahtuu niinku 275 60 15. Sillä on ajettu noin ajat Mickey Thompsonin ET Streetillä. Joo. Et noille ei ole ajettu vielä mitään niinku kuin pikkasen testiä tuossa. Paremminhan noin pitäisi kyllä toimia noin rättisliksit kuin radioilla. Kyllä, kyllä. Mites tää häkki? Onko tää tehty jotenkin sääntöjä ajatellen? Ei ole. Tää koko auto tehtiin tosiaan silloin ihan sitä varten, että käydään vähän polttaa kumia. Niin, eli siinä ei mietitty sitä sen ei. Että ne ideat tulisi vasta myöhemmin. Joo, että se on paksu seinämäistä putkea sille ihan vahva ja näin, mutta ei se mistään katsastuksesta varmaan läpi menisi. Joo. Kuten kuulee, niin ovetkin on peltiä ja taitaa olla loksut peltiä. Ja... Joo, sitä ei ole sillä niin kuin kevennetty. Onko jopa konepeltikin? Ihan pelti? Se on tossa jo ihan vakio. Kyllä. Eli jos vielä innostus, niin sitä voisi keventää lisää, mutta emme tiedä paljonko siinä sitten saavuttaa. No ei oikein, että se pitäisi tää keula tehdä sitten niinku putki poistaa noin sisälokasuojat. No ovet on itse asiassa yllättävän painavat näissä, että jos ne tyhjentäisi ihan täysin. Joo, kyllä se tuntuukin siltä, että se ei niinku ole mikään ihan se ei ole semmoinen Suzuki Alton ovi, mikä menee nurin niskoon helposti. Nyt sä teit tähän, rakensit tähän kattotelineen. Joo, se on vähän sellainen hupihomma. Vähän niinku drag and drive meininkiä. Niin, vähän tulee nämä drag week hommelit mieleen. Laitetaan sinne noin slicksit kyytiin ja vähän ilokaasupulloa ja muuta. Joo. Katsotaan mitä mobilistit tykkää sitten. Kyllähän tää sillä lailla kiinnostaa porukkaa vielä. Vaikka ei tän tänä päivänä enää mikään ihmeellinen, mutta silloin 2006 se oli aika erikoinen rakennus. Mekin silloin muutaman kaverin innostamana. Varmaan tää oli osa inspiraationa siihen, niin tehtiin V8 sitten Sierra vähän samalla ajatuksella, että vaan käydään cruisingeissa. Nykyään se Sierra taitaa olla ihan kilvissäkin. Okei. En tiedä mitä sille muuten kuuluu. Joo. Sekin sai Lahti cruisingeissa sikaa aika paljon. Joo, muistan. Moottorina on pikkulohko Chevy, niin onko siellä joku Powerglide jatka? Ei, se on itse asiassa
350. Okei. Sekin oli Caminossa silloin joskus alkuvuosina. Se on itse asiassa ensimmäinen vaihelaatikko, minkä mä oon koskaan remontoinut automaatti. Se oli silloin joskus, olisiko ollut vuonna 2000. Sinne tuli uudet kitkat ja jotain laakereita ja shift-kittiä. No on se nyt kestänyt ainakin tähän asti. Joo, ja sikaahan se on saanut kans ihan kiitettyä. Sitä on saanut, joo. Tämähän on kevyt auto. Niin, se ei käy ihan niin koville voimansiirron suhteen kuin joku isompi Camino tai... Turbiini on 10-tuumainen. En muista minkä merkkinen se on. Paljon siinä on stalli? 3,5 tonnia. Joo. Se pääsee ihan hyvin alueelle heti paikaltaan. Täysrähinä päällä? Joo. Mites taka-akseli sitten? Se on 240 Volvon, ei ole kavennettu. Ja 4 linkit itse tehty. Ja sitten on jotkut, mitkähän iskarit ne oli. Olisiko ollut jostain Caprisesta tai jostain, mitkä sattuu olemaan. ne sinne laitettiin silloin ja samat siellä on edelleen. Yllättävän hyvin se kyllä toimii. Tuo perä. Joo. Mistä nämä jakkarat on peräisin? Nämä on siistiä. Ne oli alun alkaen mulla siinä farmarikadetissa, mikä tuolla makaa, mutta sitten mä otin ne tähän, kun se on vuosia ollut nyt ajamatta. Joo. Ja noihan on tosiaan niinku Piltaman vanhat venepenkit muistaakseni. Joo. Ja ne on niinku tommoset vähän niinku vanha auton Juu, tää malliset. vähän tuonne vanhan liiton kilpurihenkeen. Niin. Kyllä. Joo, ne on ihan hauskan näköistä. Täytyy nämä tulpajouhot kanssa katsoa, kun näihin tulee helposti lämpövaurio, kun sinne pääsee ottaa kiinni tonne. Niin, ahdas konehuone, niin siellä käy kaikki kuumaa. Sitten ei viitti tuo tien päällä, rupeaa pätkimään, niin tänne niin hankala päästä mitään tekemään. Tuossa käytiin viime syksynä Vantaa Cruisingissa ihan ajamalla täältä, niin yksi tulppa pimeni siinä matkalla, mutta oli onneksi sillä, että mä saan sen vaihdettua tässä. Joo. Tästä tältä puolelta. Ja nyt on kaikki uudet tulpat sitten. En muista tosiaan milloin sen ne viimeksi vaihtanut. Tää on vähän tällä, kun tää laitetaan niin vähän, niin, Juu. niin ehkä jää vähän huonolle huollollekin. Mites nuo pakosarjat, niistähän me ei vielä puhuttu. Joo, ne on itse tehty tietysti. Totta kai tähän ei saa Boltan No ei. sarjoja pikkulohkoshevyllä. Ei ole Summitin listassa. Niin, nekin on vähän tehty sillä lailla, että mikä nyt hyvältä tuntui silloin. Että ehkä mä tekisin ne vähän eri lailla tänä päivänä, mutta... Sulla on tästä niinku kyljestä tulee ulos, mutta meneekö sitten niinku, siellä oli jotkut venttiilit? Joo, siinä on itse asiassa sähköventtiilit on tässä. Tää muoto menee silleen, että se niinku ohjaa sen ennen. No niin, perinteinen meni monttuvasti. Se sukelsi sinne. Niin tosiaan tää on niinku 3-tuumainen, tulee tästä tää mutka ja siinä on läppä välissä. Sitten kun läppä on kiinni, niin ne menee 2,5-tuumasta sitten tonne. Taakki. Siellä on Flowmasterit ja loppuu tuohon taka-akselille. Mä kattelin, että sulla oli tuossa pöydällä uudet noin. Joo, tässä on vähän semmoinen ongelma, että nuo läpät on niin kuumassa paikassa tossa, että ne ei kauaa kestänyt nuo moottorit noista. Niin nyt mä hommasin tommoset, mitkä toimii alipaineelle, jos ne kestäis sit paremmin. Joo. Tää on ehkä paremmin suojas lämmöltä, kun se moottori oli suoraan tässä akselin kanssa. Joo. Niin täytyy ne sinne laittaa. Se olisikin oikeastaan seuraava homma. Purkaa noin vanhat pois ja pistää ne sitten kiinni. No niin, Tatu, nyt laitetaan nämä kamerat nippuun ja aletaan vaihtaa noita läppäventtiilejä sinne. Sitä tarvitsee varmaan vähän apukäsiä siinä. Niin huomenna nähdään sitten Classic Motor Showssa. Yes.
Tuliko väsy? Joo, kyllä tää messuilla käyminen on niin rankkaa hommaa, että mä otan tässä nyt parin tunnin päivän. Kuulostaa hyvältä. No niin. Se menisi. Ei se kauppaa jo. Sellainen oli Classic Motors Oy Monsteri Kadetti. Kommentoikaa alas, että mitä meitä seuraavaksi kuvaamaan ja muistakaa tilata kanava. Se on just näin. Se on morjens. Moro!